Huomentapäivää. Se olisi sitten taas uusi päivä, uudet kujet tuossa. Joo, tässä mä vein lapsukaiset tuonne varhaiskasvatuksen puolelle. Jumalauta, kauhea kärpä. Jösses sen. Antaa koirille ruoka. Okei, ne on tuossa. Ne on vallan ulkokoiriin, no meidän koirat nykyään. Ne on täällä terassilla yöt. Silloin tällöin. Ei ne aina oo. Tai sit ne on häkissä. Häkki jopa semmosen niinku remontin alla, että täytyy laittaa se uusi sora niin sanotusti. Odottakaa sitä vähän, niin saatte ruokaa. Pörriäinen pörrä. Siitä sitten kuivamuonaa. No niin. Täällä odotetaan. Odottakaa nyt poikit. Hienosti istuu. Luka, istu. Hienosti, näin pojat. Näin se homma menee. Apap. Papa. Muistakaa, jos teillä on koiria tai meinaatte ottaa koiria joskus, niin ne kannattaa sitten kouluttaa. Ihan eka vuodet käyttää siihen aikaa, että kouluttaa koiria. Se kantaa hedelmää, niin kuin pojat on kohta, mitä, toinen täyttää 10 ja toinen 9. Niin aika lailla varmaan eka pari vuotta niin koulutettiin koiria aika paljon, että käytiin agilitissa ja toisen koiran kanssa ja tokoilemassa. Niin. Niistä on jäänyt hyviä elementtejä heidän elämään, että he ymmärtää, mitä meikä sanoo, paitsi ei aina. Että se, esimerkiksi tuommoinen odottaminen ja tuommoinen ruuan kanssa, niin se on aika tiukkaa joskus, mutta aika hyvin ne handlas tuohon. Vaikka jo pitkään aikaan tavallaan taas silleen, että yleensä antaa ruuan ja sitten niin kuin, siitä ole hyvä vaan, mutta se, että ne joutuisi odottaa hirveän. Jees, ei mitään, mä rupean tekemään aamupalaa tässä näin. Joo, tästä lähtee hakemaan typsy tuolta. Tytär tuolta Eskarista. Perään, eiks onnistu? Melkein. Okei. Mitäs mä tarvin mukaan? Takkini mä tarvitsen mukaan. Takkini. Saanko mä otettu jotenkin näin? Siis paskimman puhelimen, mitä ikinä ostin, niin on tää Samsung A80. Aluksi näytti hyvältä ja tuntui hyvältä. Mutta minusta se on ihan paska. Joo, siis liian iso ensinnäkin. Vaikea yhdellä käydä, niin kuin, ja kahdella käydäkin, koska se näyttö menee sinne ympäri ämpäri. Niin se niin kuin, tulee kosketushäiriö. Kosketushäiriö tulee perkele koko ajan sinne. Eihän tässä maha mitään. Kosketushäiriö. Niin se on ärsyttävää. Se, jos joku, on ärsyttävää. Pörjän jatkaa. Tässä on valotkin sammuttaa. Ettei mennyt sähköä. Nyt te ette varmasti näe hirveästi mitään. Mutta. All right. Tämmöstä tähän hetkeen. Jahas, täällä on pikkukokki. Sä sait tehtyä niihin viiluihin. Sit pistää uuniin. Tuo yksi!
Yksi vielä vaan. No, tee se. Ei mä jaksa. Et jaksa enää. En. Et jaksa vai? En. Kuvaatko sä iskaa, sit iskä tekee sen? No joo. No kuvattu tähän iskä tekee. Jaa. Eipä enää tätä nappia. Ei, kun sä kuvaat. No niin, pistä täs nakkelit siihen. Pistä täs uuni. Lalalalalalala. Noi. Jees, box. Kiitos. Jees, hei, kiitos kun olit mukana täällä näin. Niin, No ei kameransa. Ei kameransa puhua. Jarpsi Artissa. Tämmös tänään. Okei, jos tykkäät, niin pistä peukku ja jätä kommenttiin. En mä tiedä, mitä sä voisit kommentoida. Kommentoi vaikka tykkäät sä nakista. Ei nakista, kun makkarasta, mitä mä höpätin. Joo, näin kuvia, näin tunnen, niin täältä.